Tervetuloa uuden videopariin. Nyt olisi toinen messupäivä aika lailla taputettu. Eilen perjantaina en ollut paikan päällä ollenkaan. Tänään oltiin Inka kanssa ja kavereiden kanssa. Nyt tulin takaisin tänne Mäntsälään. Pari tuntia pitää firmaa auki. Täällä onkin tekemistä. 4 autoa pitäisi saattaa myyntiin asti. Alex toi perjantaina Chaserin korisarja tänne ja tulee tänään sitten tänne paikan päälle. Sen auto on mulla tuolla alahallissa säilytyksessä ollut nyt talven yli. Otetaan se tänne ylähallille, kun tuosta nyt pääsee kesärenkailla hyvin. Ja lähdetään alustavasti tässä samalla sitten sovittelemaan siitä korisarjaa tuohon autoon. Katsotaan mille mallille mahdollisesti päästään. Mä rupean samalla vääntämään näitä myyntiautoja. Eli tämmönen turbomanuaali Subaru Legacy tuli välitysmyyntiin, eli tätä valmistella myyntiin asti. Alkavalla viikolla sitten käyttää leimalla. Pihalla kans 2 autoa käydään vilkaisen ne tuli tossa eilen. Eli välitysmyyntiin tuli tämmönen Toyota Altezza RS200, eli se on Beamsi-koneella manuaali askilla. Aerosarjaa, putkistoa, Sparko vannetta kesäksi ja oikein näppärä kokonaisuus. Näitäkään ei kovin montaa tarjolla. Ja sitten Honda Odyssey Absolute malli RB1, siitäkin valmistellaan sitten myyntiin asti. Pitäisi tarkastaa ja pestä, puunata, kuvata ja laittaa nettiin asti, eli tekemistä on. No niin, nyt on Chaseri haettu täältä alahallista pois ja lähdetään vääntää sitä tonne ylähallille. Eli tässähän on nyt täysin vakiokorisarja paikallaan, tai no eihän tuossa helmoja olekaan, mutta siihen lähdetään sitten puskureita vaihtamaan ja helmoja laittaa paikalleen. No niin, nyt olisi puskuri tuossa paikalla ja se on hahmoteltu sinne kaikki kiinnikkeet ja sitten myöhemmin tulee vielä sumuvaloumpiot tuohon paikalle. Mut joo, siitähän se rupeaa hahmottumaan. Vanteita kokeiltiin tähän kanssa, tuossa tuommoiset 17-tuumaset, siinä oli tuommoiset 16-tuumaset alun perin alla, niin seuraavaksi siitä sitten helmoja ja takapuskuri, mutta ei tänään, katsotaan ne sitten myöhemmällä ajakohdalla. Aika hyvän näköinen sitten tulee. Sitten kotiinpäin ja huomenna käytännössä uusi päivä. Katsotaan, otetaanko sieltä messuilta jotain videokoostetta. Mä en usko, että mä jaksan siellä kauheasti hillua siellä niin paljon, tai siis niinku ottaa videoja, kun siellä on niin paljon ihmisiä, mutta jotain pientä edes. Palataan huomenna sitten messuilla. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop. Messupäivä rupeaa pikkuhiljaa olla pulkassa. Aika vähän loppujen lopuksi mä otin mitään sisältöä täältä, mutta täällä oli ihan järkyttävä määrä kalustoa. 750 ajoneuvoa, niin se on aika paljon. Mutta tossa ihan muutamat pikkukoosteet. Me ruvetaan pikkuhiljaa kohta puoli tuntia about vielä, niin otetaan kamat auto kyytiin ja lähdetään täältä ajamaan sitten kotiin päin. Nuutti ajat on Inka Marki, kun Inka on lasten kanssa kotona. Kuvataan sitten. Me ollaan täällä messukeskuksessa ja Keni pakkaa tavaroita. Thank you.
No vai kysyy. Mistä lähtee Inka-autosta strobot pois päältä? Valot pois ja valot päällä. Valot pois ja valot päällä. Valot pois ja valot päällä. To myself a promise, I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know the reason is I'm always flirting with pain. She like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside. You see, hate themselves in society, so I let them speak quietly while my actions speak quietly. See, they be... ACS:n jälkeen nyt niinku huhtikuuta vietetään. Tänään on toinen päivä huhtikuuta. Eilen meni Nissan Elgrand tuosta kaupaksi ja tänään tein kaupat tästä 200-koppasesta Bensa Crownista, eli 3,5-litrinen V6 Crowni. Oikein tyylikäs, ja tähän kun vielä kesävanteet alle, niin on kyllä viimeisen päällä yksilö. Tätä lähden huomenna aamulla viemään Tampereelle, pääsen sitten junalla takaisin ja on sitten kympin aikoihin täällä sitten firmalla aika lailla backiin. 9:15 on sitten juna tuossa Mäntsälässä. Mut joo, tätä viemään sitten huomenna. Oli niinku tosi mukavat kelit tässä ACS:n aikaa, eli oli oikeasti hyvät ilmat. Tänään on ollut vähän sateinen keli, eli ulkona sataa. Mut ei oo niinku lunta ollenkaan, että kaikki on niinku sulanut kokonaan pois. Mutta huomenna on luvassa sitten taas, ainakin ennusteen mukaan, semmoset 15 senttiä lunta tänne Mäntsälään. Oli jo vähän sillä lailla, että nyt pääsisi tietysti pikkuhiljaa kesäautoilla vähän ajelemaan ja näin, mutta ei, sieltä tulee vielä semmoinen takatalvi ja katsotaan huomenna, että miten paljon sitä lunta oikein on. Toivottavasti sulaa kans sitten mahdollisimman äkkiä. Pari päivää pitäisi olla sitten vielä miinusta, mutta sitten pitäisi tulla taas plussaa. Mutta ei maha minkään. Päivä pikkuhiljaa lopeteltu kamatosta. Nippuun mä käyn hakemassa benkun tuolta sävätreeneistä ja sitten kotipäin aika lailla. Ja huomenna sitten taas uuspäivä. Tänä saatiin aika paljon aikaiseksi. Tuossa oli nyt, tuli näitä välitysmyyntiautoja ja vaihtoautoja, niin niiden edistämisestä myyntiin asti. Inka niitä pesi ja puunaili tossa. Mä tarkastin ja kuvasin ne äsken, niin 4 autoa saatiin tänään sitten aika lailla niin kuin kuvattu tehty, ja huomenna jää sitten yksi auto vielä, yksi Honda Odyssey, mikä tuli vaihossa. Eli tää RB3 Odyssey Absolute, eli 2,4-litrainen etuveto, ja oikein tilava tuommoinen 7-paikkainen farmari. Semmoinen valmistellaan sitten myyntiin. Uuteen päivään herätty, piti ottaa toppatakki takas päälle ja pipo päähän ja hanskat käteen. Ja kun yhden yön aikana on jo tämän verran tullut ja tänään tulee koko päivän. Ei mitään, mä lähden viemään tätä Tampereelle. Tosiaan tänne Tampereelle nyt saavuttu. Auto lähtee tuosta matkaa asiakkaalle. Täällä ei ole ollenkaan lunta. Sastamalaa lähtee auto. Asiakas tuli tänne Tampereen juna-asemalle vastaan. Ja erityisen iso kiitokset kaupoista ja onnittelut uudesta Kiesasta. Mä lähden tästä nyt taapustelemaan tonne junalle päin. Työhommia painittu ja nyt mä oon tehnyt vähän tätä chaseria. Elikkä siinä on nyt korisarjaa aika lailla mallailtu paikolleen. Tässä oli ehkä ainut semmonen yksi kohta, mikä ei kunnolla istunut, niin täällä edessä helman kulmassa. Tää tuli vähän liikaa tänne niin sanotusti oven puolelle. Tää kuidutetaan sitten uudestaan, elikkä tosta pieni siivu vielä pois ja tehdään tää kaari tänne kokonaan uusiksi. Tää muuten sitten nappas tohon ja paukku sitten tohon helmaa. Mutta joo, se vielä sitten kuidutetaan se nurkka siitä. Etupuskuri istuu hyvin tänne ja helmoista tai tuolta oven listoista vielä noin kumilärpäkkeet leikata loppuun. Elikkä sieltä leikataan semmonen pieni siivu pois. Siellä on helmat paikallaan ja takapuskuriin sovitettu. Pari eri vannetta kans mallailtu tähän, mutta todennäköisesti kallistuu näihin 19, mitkä siinä on nyt tällä puolella alla. Kyllä se auto ilme vaan muuttuu tosi paljon ja on se hiton hieno. Näillä vanteilla mun mielestä tosi cleanin näköinen. Heittäkäähän kommenttikenttään, että mitä mieltä olette tästä luukista verrattuna siihen, mitä se tuossa aikaisemmin oli.
tuossa menikin toi Lexus GS 460 kaupaksi ja sitten toi taustalla oleva Honda Stepwagon, niin siitä tehtiin kaupat. Se alkavalla viikolla käytetään vielä leimalla ja sitten toi aikaisemmin videolla nähty tuota Altezza, siitä tehtiin myös kaupat. Eli ihan mukava startti sitten vielä tälle kuukaudelle. Mut joo, vaihdos tulikin tämmönen IS300 hybridinä F-Sportti ja tätä lähdetään sitten viemään alkavalla viikolla kans sitten kauppiaalle eteenpäin. Mut tää video on aika lailla pulkassa. Toivottavasti tykkäsitte ja heittäkää kommenttia, jos jäi jotain mieleen päälle. Me nähdään taas seuraava video parissa, katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Ja ei mulla muuta oikeastaan, kun nähdään ensi kerralla. Moi!